Huomenta päivää ja tervetuloa seuraamaan Nelivärvästä ja Cubewordia osa 2. Joo, mä pistin sen edellisen sen 50 likea ja tulee seuraava osa. No, sinnehän oli mitä äsken vilkaisin 75. Juu, mutta otetaan tällekin osalle vielä se 50 tavoite ja sitten kun se tulee täyteen, niin mä aloitan nauhoittamaan seuraavaa osaa ja mä ryöstän jonkun ananasvarmia tässä näköjään ja toivottavasti näistä jotain hyötyä on näistä ananaksista. Oho, mitä sulla lagipiikkejä tämä peli tekee? Mulla ei pumppingia. Oo sinällään se minkäänlaisia FPS-ongelmia tässä, niin kuin siinä videolla väitettiin. Jostain syystä tämä peli vaan tykkää vähän tökkiä välillä. En tiedä, pitää muistaa, että on alfa. Tässä on kumminkin omat ongelmansa näissä peleissä aina. Varsinkin tämän mun hiiren kanssa mulla on vähän ongelmia vielä tottuminen tähän hiiren. Muuten erinomainen hiiri kyllä, että täytyy sanoa kovat kiitokset Felotille. Vaikka käytetty onkin, niin helekutin hyvä hiiri. Varsinkin mitä tuossa on, entisessä on 800 dps, tässä on 3,5 tonnia, niin juu. F1 tai F3 ajateltiin. Spesiaalitten kalpetti. Okei, pikuppi, interakki, usability 1-4, hienoa. Quick item, taxelem item kuippi, move alk, control klimppi, space jumppi, safety falk free aimi. Okei, normal apputti. Hiiren keskimmäistä dotkaa, pitää muistaa. Okei, eli näin. Lähtisikö se sitten samasta napista? Mitäs F3 oli? Ei aivan! Ahaa! Nyt me tiedämme, miten dotkaillaan. Staminaa kuluttaa. Mä en huomannut. Se ihme lakitökkäyksiä tulee tässä pelissä, että jos katsotaan myös tuolta optionseista tätä FPS-limittiä pystyy täällä säätään. Mun mielestä toi on ihan riittävä. Katsotaan, ottaisiko se asia ja sitten käännetään noita vähän noita render distanceja lasketaan. Anti-aliasingi disabloidaan. Camera smoothness on hyvä, camera speed ok. Oho, vähän välähti ruutu, toivottavasti teillä ei nyt pahemmin. Mutta katsotaan, jos tää se dökkimisen. Mitäköhän kaikkea täällä kylässä on? Selvitelläänpä se. Näin. Täällä varmasti jotakin hienoa täällä kylässä on. Onko täällä jotakin asukkaita? Ei, jatkuuko se kylä tuolla? Jatkuu. Hei, onko toi pimeä tunneli? Hei, täällä on jatkuu tää kylä täällä. Olisiko täällä joku kauppi, mistä saisi parempaa varustusta? Tai jotain. Potioneita vaikka. Saataisko me... Meillä on toi, voitais myyä toi, voitais ja toi myyä pois. Jos me saatais vähän parempaa varustusta sitten ja koitan pitää nämä episodit sillain kohtuullisen lyheinä tässä sarjassa, niin tämmösiä toimintaepisodeja ja vähän enemmän semmoista nopee. Tää tulee siihen Minecraftin rinnalle, niin tää tulee vähän eri lailla. Tää tulee niinku Minecraftin kaverina silloin kun mulla on tätä nauhoiteltuna. Tää tulee heti nauhoittelussa. Hieman tällaista outoa tökkimistä esiintyy tässä pelissä. En tiedä mistä johtuu. Mikäs kauppa sä oot? Sä näyttäisit ihan armorikaupalta. Saataiskohan me jotakin armoreja? No, tuolla on kauppias. Okei. Mites me myyään näitä? Ahaa, hiiren tuolla napilla. Noin. Scratched iron chest armor. Power 5 adaptetti. Mage ranger. Kaikesta päätellen tuo punainen kertoo, että mä en voi käyttää tätä näitä. Mutta joo, me päästiin ylimääräisestä roinasta eroon. Woodlockeja myyään pois. Myyään kaikki pois. Hei vai, pystykö näitä käyttämään jotenkin ruokana? Mutta joo. Okei, siinä oli ihan mielenkiintoinen kauppias. Mikäs kauppias tuolla on? Inventorista. Voitaisko me laittaa nämä tänne jotenkin kuikkiin? Okei. Okei.
Mikäs kauppa tämä on? Equipment, wooden hang glider. Iron lampi. Pommeja. Moi. Mä oon klimpiskillin... Näetkö sä tietää, että kuka teistä on paras missäkin? Wolfman, Kelman. Mikäs toi on? Defer. Okei. Kaikesta päätellen tästä saa lemmikkiäkin tässä pelissä. Tää on baari. Vau, meillä on baari. Täällä on baari. Okei, tässä pelissä varmaan jotain questeja löytyy myös. Sleep. Nää. Lähetäpä ainakin ottaa yksi matsi nyt, kun meillä on tuo... ...blokkitaito tiedossa. Mä kyllä haluaisin tietää, että miten me saadaan nuo equipmentit nämä tonne... Olisiko se ykkösestä? Vähälläkö sillä väliin, me kuollaan kummiskiin. Tultiin... ...jostain. Me lähetäänpäs, katsotaanpa mappiin, mihin päin me voitais mennä. Lähetään... ...tuonne. Jatketaan tuonne Northeastiin tätä matkaa niinku aikaisemminkin. Ja katsotaan mitä tulee vastaan ja katsotaan mitä me löydämme. Näin. Eli tähänkin kun saadaan se 50, mä näen se 50, niin mä aloitan nauhoittelemaan heti köihin, niin seuraavaan jaksoon ei julkaise se heti melkeinpä siinä. The Minecraftille kaveriksi, niin... Okei, tynnyressä ei oo mitään. Ahaa. Kontrollista se oli klimp. Oli joku muistaakseni, oliko se kontrollissa klimppi? On. Mitenköhän tuo klimp toimii? Hyvä, me voidaan kiipeillä puihin. Hienoa. Northeastiin jatketaan. Tältäkin löytyy näitä pumping pumping farmeja ja kuk. Noi. Pineappleilla varmaan voimme tehdä jotakin, mutta me halutaan vähän taistella nyt, kun meillä on toi väistöäpility, niin... Cotton plantti. Tää on vähän koominen, kun nää pitää rikkoa. Noin, kerätäpäs kampet talteen. Jatketaan sheikkailuun Northeastiin ja katsotaan, löytyykö tästä maailmasta mitään ja miten tää peli niinku pelittää loppuun. Siinä oli kyllä jotain. Siellä olisi bushia, saatais logeja. Onks toi vihollinen? Humaan. Aivan, tässä pitää näin craftata nämä. Voittaisko me tehdä mitään potioneita? Life potioni? Kinshin soapia voi valmistaa. Mitä me tarvitaan? Kinshin soapiin. Älä kerrota. Tehdään vähän näitä. Voisiko tätä jotenkin määrittää näitä määriä tältä jostakin? Jotenkin. No, tehdään nyt näitä sen verran, että mun tarvitsee nälkään kuolla. Näin. Craftingiin tutustutaan. Tai mitä tämä onkaan. Nelivas level 1 warriori. Pineapple slice. Me slicetaan pineapplea, eli ananasta sliceiksi laitetaan. Tämä on mukava tämmönen ylipirtee peli, niin sanotusti noilta graafisesti. Okei. Okay. Heart floweri. Okei, okay, nyt me saatiin nuon. Okei, okay, ne pineapplet pitää tolle. Säällämpäs teijät. Cotton plantti. Näistäkin varmasti nyt jotain hyötyä on. Tuolla on liian pahan näköisiä. Niitä on kaksi. Me ei varmaan noille pärjätä. Niinkö niille wizardeillekaan ei pärjätty. No, Northeastiin jatkamme matkoja. Katsotaan, jos löytää jotakin helppoja elukoita murhattavaksi. Niin murhataan muutama elukka. Lopetellaan sitten tämän pika-episodeen. Nää on tämmösiä pikaisia pikainen sarja aina nauhoitella. Tarkoitus tutustua tähän peliin, minkälainen peli on kyseessä. Hei, saanko mä horsen?
Ups. Näin, meillä on hevonen matalaksi. Vanha, se blokkas mua. Vai blokkasinko mä sitä? No niin, me saatiin hevonen matalaksi. We kill a horsey. Se ei tiputtanut meille hevosen lihaa. Huonoja heppoja. Pitää syödä vähän. Toi otti meidän damagelle vähän. No sekin näyttää niinku tää jois. Noin, meillä on tätä ruokaa kumminkin nyt sen verran, että me nälkään kuolla päästä tässä delaamaan, niin... Onkohan nuo vihuja vai... Tuolla on vähän varmaan kaikenlaista. Okei, nää on vihuja. They were after me! Sain semmoista vinkkiä, että mitä punaisempi tuo health bar on sitä kovempi näy, ja nää nyt tekee musta teurastusta. Tuolla taitaa olla semmonen niitä syntymäpaikkoja. Okei, me ei sinne synnytty kyllä, mutta... Me lähetäänpäs tonne... Noin. Northeastiin vieläkin jatketaan, niin... Kierretään noin kaverit kaukaa, ne teki musta äkkiä selvä. Hei, mikä toi on? Hard Floweri. Näyttää toi chatti se oleva. Mä en ymmärrä näitä yhtäkkisiä. Lataakohan se jotakin uutta tossa aina kun nuo... Loppuu nuo... Tulee tämmönen pieni tök. Jotain se varmaan uutta aina lataa se siinä. En tiedä pitäisikö vähän sheikkailla vähemmän ja... Metäs tätäkin... Hevosia sun muita. Mitä nää on? Alpakka. Okei. Tapetaan. Tän pitäis olla helppo tän. Värin mukaan. Noin, tajuu pois alpakalta. Saati alpakka, saati vähän expaa. Okei, meillä on tutustuttu ananaksiin, alpakoihin, hevosiin ja otettu turpiin. Mutta silleen. Oh man, siellä on taas noin kaverit. Häivytään. I wanna run, not fight. Ne on sitkeitä. Elfi, eihän nuo samoja. Meillä on näitä vasta mitä jakoja, mutta tähän onkin sitten näihin kuoleman hyvä lopettaja jakoja. Jatkaa seuraava osan parissa varmaan. Tää ei reilu. Mulla ei mitään mahdollisuuksia, mä tiedän sen. Tätä kaikkia vastaita, mitä sä oot erotettu toisistaan. Aivan, ja tähän onkin hyvä lopettaa meikäläisen reviriin. Pinkkiin puuhu, on hyvä lopettaa. Näin toivottaa nelivarva Scoobboardin kanssa. Hienoa, hyvää päivän jatkoa, ja jos tähänkin saa 50, kun tulee 50 tykkästä, niin mä aloitan nauhoittaa heti, kun huomaa asian, niin seuraavaa jaksoa, ja nähdään seuraavan osan parissa. Toivottavasti tykkäät.